Heippa taas kaikille! Tänään me pelataan taas Robloxia, niinku usein. Mutta nyt tällä kertaa me pelataan tämmöstä peliä kuin 3008. Tää on yksi SCP-referenssi. Mä en tiedä siitä hirveästi mitään, mutta tää on kuulemma semmonen loputon Ikea. Niinku nyt semmoisesti näkyy, että tää on Ikea. Tässä oli nappeja. Tässä on jotain nappeja, missä voi tälleen. Mutta niin, tässä on pitää selvitä niinku monta päivää ja silleen niin. No, mulla on tuo alhaalla hunger ja energia, niin mä voisin ehkä hankkia aluksi ruokaa. Okei, nyt mä varmaan voisin tehdä jotain basea, ja miten mä ajattelin tehdä sen, niin mä voisin tehdä sen tämmösen pötkylän, täällä joku semmonen, niin mä voisin nyt tehdä jonkun montagen, kunnes on joku yö tai joku. Okei, eli nyt näyttää siltä, että on yö. Eli nyt niistä tyypeistä tulee äkäisiä. Ja ehkä mun kannattaisi pysyä tää ylhäällä, koska mä en halua, että mä kuolen mun ekana yönä. Ei ne tänne ylhäälle voi spavnaa nyt. Mä en halua, että niitä tulee tänne. Okei, vihdoinkin tuli päivä. Ja nyt täällä näkyy jotain. Nyt mä voisin alkaa tekemään ehkä seinää. Eli mä sain... Oho. Mä vahingossa vihelsin, mutta mä sain mun basin tehtyä ennen yötä. Mä voisin itse asiassa jopa skipata tän yön, koska täällä ei varmaan tapahdu mitään erikoista. 5 miljoonaa, biljoonaa, triljoonaa, kvadriljoonaa, kvintiljoonaa, seksiljoonaa, septiljoonaa, aktiljoonaa, noviljoonaa ja kiljoonaa vuotta myöhemmin. No mä en tiedä hirveästi mitä mä voisin enää tehdä, kun... Mä oon selvinnyt 2 yötä ja kaikkea. Mutta ne joko katsoo tätä vielä samana päivänä, milloin tää video on julkaistu, niin mä tuun live-striimaamaan jossakin kohtaa päivää. Eli siis todennäköisesti melkein jopa heti tämän videon jälkeen. Eli tulkaa sitten kattoon sitä. Siellä niin saatte pyytää, että mitä pelejä mä voisin pelaa ja kaikkea. Mä en tiedä kuinka kauan se livestreami tulee kestää, mutta siellä saatte kysyä mitä pelejä mä pelaan. Niin heippa hei.